Jaha, terve vuo. Lauantakki uo. Täs nyt Simo tulloo kansan, niin ruvetaan se massikan katto nyt, jos sen näin saatais. Mun ajattelin on ihmetellyt, että minkä tekijä Mersu on tässä. Tämmöisen porukalla katsastetaan. Mahdollisesti tuo Primera, joka on tuolla, niin jos veisin lavalla tuonne katsastuksen, niin me Tyllyssä katsastettais nämä. Tämä ja sitten tuo Primera. Ja sittenhän se joutaisi jäämään tuonne Konemanille. Semmonen oli se puhe meille alun perin. Tai olikin puhe, että tällä tavalla näin myö toimittava vastaisuudessa. Joo, tästä kattoa ruvetaan nyt viimeillä katoa. Siinähän se olis. Siinähän se oli. Joo, no sitä ei tarvinnakaan nyt leikata. Leikkaa, pitäis ottaa tuosta. Anna talteen tuolla. Mikä minä tein helppisen aina? Leijona 1984 vinkkas, että se voisi olla tuo oven avain tämä. Mitenkä se oven avaimet? Tulkos mulle ne? Se muuten tuli. Tule nyt! Tule! Tää tuot huoltomisen mulle laitto. Joo, huoltomies laitto mulle avain. Joo. Se ei auki ennen. Perkele! Nyt se ei auki. Nyt sen pitäisi auki. Ja aukihan se. Onkin tämä nyt auki. Nyt ei pitäisi auki. Ei auki. Käännetään, niin nyt se auki. Joo. Eli tämä on tuo, mikä helvetin tekijä se on tuonne katolle laitettu. Laittu tähän se. Tämä löytyy tuota katolta. Katolta. Kätölle. Pannapas tuohon se. Tää. Noi. Siinäpä ne on. Kätöli. Mitä helvettiä tulla katolla sitten on? Onko se jokin valmistajan salainen jemmi? Jamma. Joo. Katsotaanhan nyt sitä hommaa. Näkään kusella ja ruvetaan kahdelle. Simo tulloo varmaan tuossa. Mitä ihmeellistä on? Se tulee kun tuo tiiviste. Ja sitten tämä tullu on tuohon koteen. Kätöliin tullu. Ja tuo vois paineilmalla puhistua tuon moottori. Sitähän sinä ei ole kun tuon tiivistellä, että kun nostaa katolle. Kätöliin. Ja antenni pitää siihen laittaa. Kätöliin. Tää puhistua tuo puhalin, niin tuolla paineilma. Ei tunna pölyä joka ei.
Putkin menisin polttoon itse. Helvetin tuliset on nuo. Kokeile, että onko tuliset. On tuliset. Voin vahvistaa tämän. On tuliset. Tän miettiä sitä tiiviste hommaa. Se miten paljon leveämpi on? Se jonne. Ei just semmoista ei ollut mitään. Se vähän leveä. Pitäisköhän tätä puolitettua. Tuossa pöydällä. Ja tuossa minä vähän katoin, se ottaa kiinni tuolla. Miten minä näitä on laittanut? Minulla on silmälasit eikä suojalasit. Kojokki on tuossa vauvissa. Kojokki. Ei kyllä oikein hyvin tule sen jatkaan. No tuossa minä katson, siinä on noita, reunuksia on tuolla. Se ei oikein käy, jos se on. Pitäispä kahtoo vielä tuonne katon kurkkuun. Aavistaa, mistä löytyy se kadonnut vyö. Täytyypä rakettiinkin kurkistaa, eikä heillä tosiaan kumpi siellä. Kallaa. Joo, niin on tuossakin semmoinen niin lähelle tuota reumaa. Ei siihen käy tuo iso. On pakko tehdä terävä veitti ja yrittää halakasta tuo nauha meihin. Tillä lalalala. Kyllähän joo. Näissä osimoille kun puoliksi pannoo, niin pitäisi tuota onnistua. Kokeilemassa tällä. Tämä on tullut silloin kaksi. Näkyy se on tämä. Tämä onnistuu vallan mainiosti. Ei tässä mitään ongelmaa. Mitteet työ sanoo, että ei tässä mitään ongelmaa. Ei pidä kiitellä nyt. Nyt. Tää jättää tiivistettä vielä runsaasti jäi. Ihan ei ole, että olisi tää oikein kokos, mutta kun ei ollut paljon. Enkä lähtenyt ehtimään pitkin pitäjiä, että nyt riittää.
Todi. Siitä. Sitten liimataan kouhalle. Onko tämä koste? Tässä on paperia, ole sitä. Nyt sitä saa, kuuro, humpa. Ei se ole sinä mitään valuujia. Jäämies on se. Michael. Lähdehän nyt sitä. Pas sinne. Tiukka lei. No voi, hyvä ihme. Michael. No onpa tiukka liima siinä. Mä tämmönen. Eikö se pitäis ottaa tuosta välistä? Eikä se ota, kun et suo sitä siitä. Tuo keltainen huono, tuosta. Ei. Mitenkä tämä on? Ei lähe. Mitenkä tämä on? Muovi tuossa. Ja siitä se pitäisi ottaa pois. Näin. Ei. Kun se on tuossa. Minkälainen keksintö tämä on? No onhan keksintöjen keksintö tämäkin. En mä lähde mitenkään tästä. Pitääkö se halakastettu, että tämä keltainen siitä pois? Pitäisikö mä lähde? Tästä mitenkin. Tää ei saa tämmöinen... Nuu. Sitä on nyt. Nyt. Näinhän se nyt. Tähän minä jutelle sanoin, että näinhän se lähtee. Työ että uskon minua. Ihmishirviö. Usko ihmishirviö. Usko ihmiseen. Usko niin ihmiseen menee, että nyt olen minä. Kun loppu jääkseni, koska minä olen ihmishirviö. Hirviön massikan kattolait, että itse. Ihmishirviö. No onpas siinä ätäkkäli. No. Tämä on aika... Mä otan tietysti painona tuohon. Tivakka liima on tässä kyssä. Ei lähde tietämättä, mikä se pitää. Pitää vähän tukua noin. Voi jäi vähän siero. Noin. Katsotaan, että olet liian. No. Mä en nyt liian pasamaan paksusta, se on kyllä. No eihän siinä. Katsotaanpa sukusivusta toisesta osasta tälle toiselle puolelle. Siitäpä se tullaan, vai pannaanko tuolle tuolle puolelle? Pikkusen piti. Pannaanpa se tuohon puolelle. Se käy juuri eikä melkein tuohon nimittäin.
Sitten tuohon. Tullut just tullut sopivan paksu, niin kun tuota vuosiksi pannaan tuon leveen tiivistä. Tässä minä ajattelin, mitenköhän minä saan hyvinhän tuon mennään tuolla puukolla. Tässä uuden puukon vielä tuon, niin kylläpä on perkele hyväkin. Se ei pitki itsellä, ei pitki milloinkaan. Ja tuo puhistamataan, tuo kyllä ottaa niin tiukasti tuoletta. Pyssyy kyllä. Iäkin viepä koski on siihen. Noin. Nyt katkaisen vielä tuonne ja tuon halakaseen. Ja siitä tullut kaksi. Oh jee, kyllä se siitä. Sillä alapuolella tiiviste. Nyt minä rakennan tuosta ohuesta tiivistenauhasta tuommoisen tuohon tuon tuon kotelon alle tämän tuon puhaltimen alle. Niin leikkelen tuommoiset siihen leikkeleitä. Tässä tuppuneen tiellä on muita. Tuo taitaisi käydä ihan tuosta muuten naamasta. Simo on tullut mopo iän kouluun. Kävisikö tuo? Tuossa kävis mukaan tuosta. Tuosta. Se sitkeä tätä. Tuossa tekee. Aha, huomenna. Sillä minä painin jo tuonne tuon tiiviste on jo tuolla ympärille. Ja se ei tainnut kavetto yhtä. Piti se. Minä leikkasin siitä tuli kaksi tästä. Just tuli hyvä sopivasti kun puoliksi pani. Joo. No hyvä, että on varalla oli niin pitkällekin. Niin, no tätä jää vielä, jos tarvittu. No, sitä aina tarvii. Puoliksi tuolla vetellä ihan hyvä. Just tuli samaan kokoinen kuin tuo. Joo. Tähän pitää nyt rakentua vielä tuo. Eli tuohon tulisi niinku... Se tulisi melkein. Sinä kato nyt on nuo... Hetkinen. Se tullaan noin takimmais. Eikö se tullaan tuohon tulisi tämä? Se tulisi siihen. Siihen ja sitten nuo... Nämä reijät. Nämä reijät ompeen. Silloin tuo olisi aika lähes samalla. Tuot sinne tuon reijät. Ja todennäköisesti nuo reijät on samanlaiset siinä. Sillä on nämä vähän tuota... Niin porakko vai? Sinä... Niin. Saattaa olla kyllä aika lähellä. Olisi siinä ollut hirvonen homma minä jäljestäpäin. Mä jos tätä on ruvettu leikkomaan, sitten katsottu, että tämähän saa irvettua. Niin. Niin. Sitten se olisi taas ollut. Se alkoi näyttää, että sitä on vaikea irrottaa, mutta... Niin. No ei se kukka heillä on tuossa. Eipä se nyt siinä sitten ollutkaan. Ei. Niin tämä tulisi rupitte niinku sitä reijästä niin puoleen. No. Puolet. Siinä. Siinä ja sitten tässä on sitten tämmöistä ohuutta. Mene Veikko. Sitä me pitää tehdä tuota... Eli takimaiset reijät umpeen. Joo. Juu. Tuosta reikkiin. Tää meiltä se tehdä se leikkausoperaatio tälle. Ai niin se. No sehän pystyy vielä kun... Sehän ei taittu mittaa se niin vaikka tähän liimoo tälle puolelle. Niin. Sehän pystyy niin vaikka tuolla ylällä liimoamaan. Niin se on. Koska johotan tuota ja ulkopuolelle, kun laitetaan puhalia, johot sitten tuosta. Niin, tai pitäisi laittaa tuota tämän palaa. Niin. Kiinni. Näköjään on tehty vähän tuolla muuttunut. Tietysti, niin no. No katsotaanpa nämä. Katsotaan ensin järjestyksessä aina. Niin.
Ilmoitti vaan, että liima on tässä tiivisteessä. On, eli myös kaksipuolista teippiä, sitäkään mä en oo sua aina. Sattelta. Mennään kiinni, eli se takimmaiset reijät peitto. Joo. Sun pitää puoliksi tuosta reijästä. Joo, siitä on hyvä, kun tästä pystyy kahtumaan mallia. Sittenkö se on tämä metrin pätkä? Sitten se, no tuolla olisi samaa panna tuota näin. Varmaan pitkä. Joo, niin pitkänä se on, kun sitten tämä on liimattu tähän piehälle. Niin. Pitkä. Näyttää aika vähän, jos pitää vielä enemmän tuota. No, niin se pitäisi, se pikkusen tullut niinku yli tuosta, noin. Joo, se on silleen sitten vielä. Tuo on vähän näköjään erma. No samalla ei menisi tuohon tuuraan. Näyttää, mutta onko se tuo sama. On se sama leppe. Tuo on vähän eri mallinen. Himpukata niinku muodolta on. Niin, on tämä vähän. Mutta kyllä niinku varmaan mitat kuitenkin täsmäisi. Täsmäinen tämä niinku tähän, kun katsotaan niinku tämän kanssa. Niin. Joo, kyllä se on. No siellä on jo. Se pannaan. Ihan tuohon. No, se tullut tiivisti. Tuosta tuota tiivisti, että jos tämä loppuu, kun niin kaventaa tuota toista. Sitten nuo tullut tuommoisesta palasta. Niinpä. Ei se käy vielä enemmän. Pitettikö se niin, kun se menee vielä pitää sen. Nuin pitäisi laittaa. Käytännössä se nuin on. Vaan tuohon katkaistu tuohon. No se pitää nuo palat lyhentää tuosta. Enpä se vielä arvona, kun mä olet nyt metri riittää. No. Ei se sitten riitä. Se ei lähti kiikata sulle hyvimmäksi, niin se. Mm. No. Tätähän tätä. Kyllä sitä pitää riittää. Ensin tuota halakasta ja sitten siitä riittää oheen. Mä oon aika sitkeä. Katsotaanpas ensin sua, kun on sillä tavalla tehty. Onhan vielä näitä paloja. Se onhan näistä, että on hyödynnettyä tähän. Niin, jos sopkaa tuota ohennettua. Vähän silleen, jotta jos ja pienempi on sitten tuommoinen mehtäohjelma, kyllä hyvä olisi tuossa. Niin, tuommoinen. Se toinen isompi kyllä näkyy olevan aikaan semmoinen rähjäkin. Oi, se oli kyllä. Sillä oli kyllä ajettu. Ja tuoli. Se on etäältä oli tullut. Mistä? Ivalosta vai mistä helvetistä? No, se on pohjoisesta etäältä. No onpas täällä, että jos sinne meni. Se oli välillä oli Kajaanin liikkeellä. Oli. Nyt ne olisi tänne sen Kuopioon. Ihan mun äkkiseltään kokeiltuna ihan näpäkän tuntunen. Kyllä se on kun siinä päässyt, kun minä tuossa. Jaa, se on Markulla pitäisi olla melkein tuota kokkoa. Nyt on ihan hyvä näppärä se on. Tuo mehtäohjaamo olisi hyvä. Tuon hakkuukoneen kanssa joutuu koko ajan olemaan tuota taaksepäin. Niin siinä mielessä olisi hyvä. Tappittaessa ei minulla pakottavaa tarve ole, jos ei lähde minne olokaan. Siitähän me saadaan yksi pikkunen tuohon. Niin. Pitäkää ne just, että pitäisikö olla saman paksunen sitten. Niin, se jää. Tästä yrittää. Mä kyllä vittumaisin näköjään. Olisiko se pitänyt laittaa tänne liimata se? Että se jäisi vielä en. Niin, no. Niin. Kantaisiko se vielä enempi? Helvetti, kun tämä ei se ole kunnolla. Onko se tullut olla ruuvella tuosta ja tuolta? Se on tuo, vaan se tiivistää, jotta ei tota. Niin, kun se puhaluttaa toi no. Alaspäin. Että ei tavallaan, että no. Kun sen suodatin tullut, että se on niin kuin nuo pölyt ei sitten tule. Niin on tässä se. Mikä helvetissä se on? No ei se nyt paljon, katsotaan. Ei. Siinäkin on yksi, vaan siinä on liipi, siinäkin tulee kaventua. No pitäisi. No katsotaan nyt tähän tämmöisestä palapeleistä. Tonttuukku, kun ei arvona tilata tai ostaa tuota lissiä. Niin, jos on nämä pikkuisen niin kuin reilut. Mä otin, olisi vielä lissiä, olisi hyvä, että olisi saanut nuo.
Aina se jottain ja aina puukko. Niin, kun se aina sitten kahtotaan, että se riittää, niin eipä riitäkään, niin se sitten on. Mä katsoin, että hän on tuommoinen kuin vähäisen, mutta ei se. No. Riitä alkuun. Sitä on. Nyt se jää vielä tuo liimaosa jää tuohon. Ehkä se näin. Oi, no nyt. Nyt. Pannapa se tuohon. No ei se nyt paljon, kyllä se painaa. Kyllä se kato, kun ruuvi tulloin, niin se vähän vettää sen. Sitten otetaan tuolta puolelta ohut. Se oli tuommoinen, noin katsottu malli. No tuossa on pantu piele, mutta ei se välttämättä tarvitse varmaan piele. Ei se on, kato. Van. Joo, tuossa on. Kaverille on tullut liian pitkä siihen, niin se on tota. Eikö se ole leikannut, mä katsot tästä niin kuin palaan pois, sitten on painanut tuon kiihin. Tuolla on kansakka ja tässä on pitkä ja tuosta on leikattu. Joo. Lyhyeksi. Tuo on taiteellut tehtävä. Sillä on ollut Aikko sanonut, että sinä tiedät sitä tiivistä hommaa, että niin. Muuta tiedä. Mä en tätä tämmöistäkin tekisi 10 vuotta, kun se tarvitsisi kypsyä. Ruppes kun liima lähtee irti tai ei lähde irti. Ja jossain vaiheessa tulisi mieleen, että voisi ottaa muukakin ehkä tehdä. Niin. Tiivisteitä laittu paikan. Joku no. Miten tykkää tämmöistä? No. Sydämen asia on ihan tämmöinen. Tätä minä haluan tehdä. Haluan tehdä reijät sitten alotiivisten läpi jollain. Tiivisten läpinäköjä on nuo reijät. Aha, niinpä se on. Kulumaan ja no se varmaan mennään ruuvilla tästä. Mennään just jältä päin, katon jollain vaikka ensin tuonne painasosen reijä ja sitten ruuvin sopi sinne. Katsotaan siinä asti kun mennään. No. Onneksi saati tuosta paksusta tehtyä, niin ei tarvinnut. Eli mulla ei olisi ollut oikein muuta. Kyllä se painuu. Ai. Tuosta vielä yksi sinulle. Silloin alkaa se niin näyttämään jo sille. Nähdä tuo. Sille hommalle sinne ja sitten tuota. Mitenkäs sen tuota. Tämä on tuosta ottaa semmoinen leimpi. Noin ja. Mutta mutka kohdalta pois ja tuolta noin. Palaa sitten. Ja tulee tunnettu olevan tuo reikä tuossa. Järvesulta oli katto, kun alkoi olevan pellin palausta tehtiin, vaan ressuitettiin alemmin katolle. Kun ressu oli huono, ettei kestä ennen talaan vettä. Joo. Sitä tuossa tehtiin pari päivää. Eilen saittiin. Niin eilen tuossa päivänä saatiin valmiiksi. Pressu on ihan sivut on ehyvät, vaan kattoon putket melkein näkyy läpi. Joo. Ihan mennyt ne jo. Niin se mennyt se tuo aurinko polttaa. Vaikka se lihasta on, sitä ei ole mitään näitä oikeastaan paksua ressua. No tuo uuden valo on semmoinen, se polttaa se. Tuon sopi kun vähän puhistaa sitten jollain ajalla tämän liiman pois tuolta ylhäällä. Joo, pitää sitä vähän siihen. Mulla on tuolla sitä asennusliittää, niin pannaan sitten yöksi liimaa. Siinä se tarttuisi. Ja nyt laitetaan, niin sitten liikutellaan se tuossa sitten. Niin tota, sitten laitetaan huomenna tai viikolla valot sitten takaisin paikalle. Miltä se näyttää nyt tuo semmo? Siinä se nyt olisi. Ois. No. Hyvin tarttuu kiinni. Katsopas siltä toista puolta, miltei sinusta näyttää se. Joo, nyt se oli jo ihan hyvä. Samalla tavalla kuin tuossakin, kun tuo paksu muuttuu. Niin. Eipä sitä tarvii kaventua. Pitäis katsoa, oliko sinne vielä tuossa katossa mitään. Ja ei kai siinä, kun ruveta kohta nostelemaan kohta paikalla. Tuolla on, no se on melkein pikku rälläkkä on tuolla, sillähän se on. Tuosta virtaa. Ja Simo tekee tuohon sen palaan minäkään pikaliimoja. Puhelimet, katsotaan nuo puhaltimen johot. Puhaltimen nuille tuolle niin tekee tuon. Eihän sinne. Tähän sitä pääsee kattokassista niin laittelemaan.
Kouhalla. Timo suorittaa leikkauksen sinne potilla. Otetaanpas tää palaa, mitenkä tämä ruppee käärimään tämä palaa tähän. Onko sitä vielä tähän päälle, onko sitä? Jos se noin päin, niin mä sitä valmistuu koko ajan, kun se ikkaroidaan sitä vostuun ja käydään pimeinti kuviin, että tuli. Tulikohan se koppiin. Thank you.
tuu nyt se. Tuolla. Hyvä. No niin. Älä nyt. Joo. Kyllä se on hyvä. On se aika pahasti, kun se on lähtenyt vielä halakasemaan tuo. Hyvä, kun löyti tämän katon. Paikka tehdä, jos ei olisi löytynyt tätä halaa. Kyllä on tuota muoville olkääpöi ainetta on. Tässä on tämä. Litran purkki. Tänne löytyy tämä katto, niin saa tuota. Se on järvä tähän. Niin. Liimaattuu sormet, näinkö vielä massikaan katto kääsäsi. Mopolla on vähän hankalaa aina. Pitää pujottaa ihtini tuosta läpi, niin kato pullo saa suoja. Niin, on hyvä ajella kylällä mopolla. Ja kato vettä kasvu. Katto luukku laitetaan tuohon. Tällä meni paremmin, että osain leikattua tätä. Joo, kyllä se tulla muuttuu. Oho, vaikka hyvä. Ja rupeaa, että tuommoista kumia leikkaa, vitti mikä savu nousi. Niin. Tuntuu tarttavaa. Varovasti lähtee. Tuolta mä en ole lähtee vähän nousemaan. Pitää antaa vaikka, kun nostetaan katto paikalleen, niin kuivuu sitten. Niin, ja pistää vielä ennekä rupeaa tuota. Pitää vielä vetästä tuonne sitten, jos näyttää, niin. No. Ennekä rupeaa johtoja laittamaan paikalle. Nyt varmasti tulla pois sieltä. Nyt kun se antaa vähän siihen. Pitäisikö kyllä kahvit juomassa ja niin kuivastua? Niin, kerkii vähän kuivahtua. Niin. Ottako muikkuja? Mä saan Herkun kanssa kevyet Juojärvellä, niin tuota takakontti tänne muikkuja. Markku yhtenä päivänä pitää mennä melkein kaksi sakkoa tulla. Joo. Niin se on melkein samoilla siinä seuvilla ollut niin verkkona. Niin on Markku laskemassa yhtä aikaa oltiin. On ollut yhtenä päivänä myös, en joo, että mulla on se omia hommia tehdä välillä. Niin. Joo, kauan. On hyvä käyvä, kun se on pieni sille myrskytien niin paljon. Ei. Vihtamiemelle. Kiehu ihan koko se seutu siinä. No se on, kun hyppii pintaan niin. Ja muihin. Ja Valto vetää siinä uistinta ja hyvän kokoista muu. Kun lehtiin, niin 4-kiloinen haukku vielä tänne. Oi siellä, kun silloin se tonnin kaikuluotamen ottaa, niin näkyy värinä, mitä kalat on. Niin, näkyy, missä niin kuin liikkuu. Niin. Herämme, kun 15 metin syvyydellä ihan täynnä oli. Joo. Siinä pienemmässä vennyssä ei ole aika se iso osa. No. Nyt se tänä kesänä niin käykö se jossain siinä saaressa ja oliko se vähän veneen liikastunut peruuttamaan, niin eikö evää poikki perämoottu. Ai jaa, no vaan. Ei mitellyt mikään sillä kolat, ottanut uusiksi niin ala se koko jaa. Poikki. Niin se mennä se ala osa uusiksi. Niin. Jaa. Ei paljon tarvitse kiinni. Sano, että ei siinä kiveä ollut, sitten lähti taaksepäin pois siltä, josta olet mennyt jossain saaressa vai jossa käynyt. No. Niin. Olen lähtenyt poikkiin vielä, kun lukka huomannut, että siinä kivi on. Joo, lähtenyt kahvit ryypäämään lähes. Entä sinä kiehu? En ole panna vielä. Lähtenyt. Lähtenyt kiehu. Antenni kouhalle vielä. Käypi tuohon. Siinä on valmis reikä on tuolla antenni. Vähän eri kohdassa kuin tässä. Tässä oli tuo antenni, niin oli tällä. Mistä se on särkynä? Tämä on tänne halena. Mä olisi hyvä, että ei ole halena tuosta katkenna poikki koko katto. Niin. Olisi tämä aika hankala. Hirmu iso paikka olisi pitänyt tähän laittaa. Ei, ei. Onneksi löytyi tuo katto. Jos onhan vielä ehjänä se tuohon paikalle kouhalle. Soikehän myös ohtaa. Joo.
ei pikki kiitel. Niin. Making massikka great again. Massikka ulko. Niin, savotta hommi lähettä. Mä tulen asentua. Making massikka great again. Tässä on tilijohto, kun johto sinne. Tässä.
puhelin johto laittoi ensin sinne. Joo, pitää nostaa tämän kohdalle. Lähden sinne päälle. Vitsi, sehän ruppee jo. Minä laitan sen Anneeni. Hetkinen, istu tuossa. Sitä raavalle. Raavo alta ja sitten sitä. Ja ihan tässä piässä olisi. Seinä. Täältä pystyy kyllä vielä antamaan löysiys. Leinejä. Noin. Jos tietysti tämä pitää olla tiellä pian tämä tiivis. Niin taas se tuluttaa. Se sinne ja tällä tuus. Se sinne ja tuo tuloa tuosta välistä. Pienestä reiästä tuli tuo. Vai kummasta, kun sulla on tullut tuo valonjohto? Se on tuota pienemmästä. Hetkinen. Sen näkö, kun pannaan paikalleen, niin senkin sen mennään se valon. Se, sillä on se kiinni, jos sä otan on sinne takaa. Tuonne tulla. Mitä se on? Mikä oli joku? Ei se tulla. Ei se käy. Vielä rajalla. Kahtuu tuota. Se on tämä isompi reikä, josta tullu on nuo johon. Kyllä jokki. Perkele. Vielä olisi. Tuo menisi tuonne kiinni. Hyvin. Se menee sinne. Hyvin. Tämä on kuin olkki se kattu siinä. Joo. Tällä mä annan nämä reuna. Puntit mä annan vähän painaa kattoon. Se on pikkusen paksumpi tuo tiiviste on. Tuossa reunassa. Nyt pitää kattoa ne. Pikkusen nostaa tuota. Sellainen johon tuota. Vähän nostaa tätä etua. Nurkkuin se tulee. Se pitää sieltä sulla se. Sitä ei kannata sitä. Au. Tässä on välissä. Se on se iso. Tässä on tämä. Iso reikä on se, jossa on se. Niin on valo tullut. Tullut se joo. Siitä hyvä. Se meni sinne. Se painuu. Sitten. Takaa. Pikkusen joutuu painamaan tuota kattoa, että sattuu tunnit kovaa. Paksumpi tuo tiiviste on vähän. Mitäs sieltä se yksi johto? Pestikö siitä vai? Tää kun minä saan tosin jalan tuolta. Nousen nyt! Niin. Kun pesi tähän, niin... Tarkko sä kuhalit nyt? Se on tuota... Tuolla! Ja me laitan tuonne... Puulit. Nyt se meni! Se jaa. Tämä kokeilla tuota se. Aha. Nyt se on tuolla aika noin näkeminen. Joo. Tämä on ehkä siellä se. Tämä on melkein tämä puhalin laitettava siihen nyt puhaltimeen johon. Niin kun vielä saadaan tuota. Tässä on näin päin siihen katsoa. Joo. Tässä katsotaan puhaltimeen johon. Mä niinkään. Tämä en saa tuosta läpi vieti. Pitäisikö olla kun näin tästä katsottua? Loppu tälleen saamme, kun mä otan tästä näin. Joo. No, pitäisin tuota laittoa. Sen pitäisi läpi vieti kumiin olla ja se
Siellähän meitä on. Siellä on tämä... Onko siellä läpi vintikko? Oon. Minä jo äsken etisin, että missä se on. Kuuleeko, kun on täältä se... Se on nämä johon kaikki tätä. Läpi. Tuossa se on nämä... No. Se on nämä ikään sinun alla on laittunut olko. Ettei kattoa. No, missä sinä jo? Ei oo minä kaikki. Mitenkäs? Alla on nuo. Sinne. Nyt kun mä saan vielä tuon läpivintikuvin takas paikalle, niin se on... Tuossa ei kyllä. Musta oli tuon pienen. Moottori tuli vähän eteenpäin. Vittu kun ei mennä ylteet tuosta. Tätä läpi vieti kumia sua mitenkin. Tässä kun tuolta katsoo tuota kopista. No mennään noin johon tuohon väliin. Otko sinä tänne? No mitä tässä rullun välissä on no, johon? Kun minä pessin tämä. Nyt. Hetkinen. Ei kyllä ne tuolta ne pitäisi mennä. Koska minä tuossa takas tästä. Niin, johan ne pitäis mennä tuo. Missä se on? Älähän kamera. Lähen minun mukaan, minä sinua tarvitsen. Hopp, varovasti. Noin. Sitten mä katson tieltä sydänsä sitten. Mä en näy pysy. Saanko käydä tähän? Mä tahan mennä tuota. Niin tämmösen homman nyt tässä joku vähän. Tekemään tämmösen kikka. No feitä ainakin. Ainakin. Tuo lippa aina joka paikassa. Tietysti kun tämä on vielä semmonen aika paha malli, niin tämä läpi vietti kumi. Oletko mesiliä tai jo? No ei, joku sanoo, että mä etsin, että on mulla on mitään sulle, se on elää viisasti. Noin. Se voisi sitten toisin päin laittua. Siellä. Vielä. Joku just nyt. Jälkeen kamulla tämä. Tämä pyyti kumi. Jes! Nyt mä vein vain johtoja vähän siihen päin. Tässä se tästä. Silmät täpäät, sitä ei saa ennen sitä.
Saatana. Onko näitä nyt paljon vähän kuin vinno, niin se on tuo helvetin tiukka sinne, kun nää vinni. Joo. Pystyisikö se vitsi? Mikä sitten tämä ruske? Se taas olla siitä. Sen takia on katsottu nippusi, ettei kun on tuosta menee läpi tämä. Ja on tuo pikku nippu siihen. Onko täpäriä nämäkin? Me on tehty teitä totuuset pystys vaihtamaan, mutta kyllä se oli kiviä. Näkö se? On tuo suoja siinä semmonen kurpake, että laitapas jos haluat. Nyt se lasti se suoja siitä vähän sivuun. Nyt se. No niin. Enkä se tuo valaakki. Tai se siihen mää. Pitäis me käydä virtoja vielä kokkeilla. Laske tuu alas. Nyt pitäis jo lähteä. Puhaa. Nyt ei lähde. Miten ei lähde? Miksi se pyöri? Hei, älä pyöri, mutta se ei pyöri. No erikin. Se pääsee. Mikäs tässä vet tuli mennä oikos? Joku? Joku johtaa nyt puukkuun, tai jossain vieressä paikka. Hetkonen. Mistä tuo tullut, siis tuo? Tuo, tiedätkö toi joku? Onko se joku tätä tieto irti tuonut? Ai niin, se on tuota alueelta on irrona. Joo, katso näitä, mikä se heiluu irron. No äsken se laitoi, mutta se on tuossa pänistellessä irro. Joo. No? No, mun on sitten koko puhallitonta puhkaamaan, että missä se on. Tämä on tuon, johon tuosta. No? Sinne. Näinkö lähti kohdalla? Nyt. No ei kun kokeilla. No kokeilla. Harjoitellaan. No niin, on sitten ruvettu puhalita purkamaan. Joo. No niin, hyvä aina. No niin. Tuosta aina hyvä otto aina minäkin, jotta ei purakin, mä aina kuvaan. Niin, ei niitä muista siis niitä rääkkeenpäin. No ei. Tämä ei meni johdun jälkeen, kun päätin sinne. Siinä. Muista. Tuo nyt. Mitäs se on tuo? Se pitäisi melkein sen puhalin nyt siinä. Ja tämähän tuli siitä. Tästä. Siitä. Se on varmaan näistä. Se on varmaan tuolla. Joo. Tietenkin ei ole laittu se. Tämä paikka oli, kun näkyy lähtemään tuossa sieltä. Missä se? Näistä ei tuo, että on työkalulaatikko. Ei kestä sitä. Ei kestä, se on pakko nostuu varmaan. Jos tuota minä katson tieltä. Missä se? Mistä minä ei tule? Lähe, minä käytän nyt vaan. Pitäisikö se nämä tuntit ensin laittaa? Vai mitenkin? Niin. Kiinni se puhalli, jos ne laittaa. Tuo meni. Noin ja suomus minä sen nyt tuon. Näin. Mä vastaan, että saanko me laitettua ne takaisin, jos tähän pannaan kiinni. Mä käydä. Missä se nyt oli? Tuolla.
tämä. Niin sitä. Tai sitä longistat sitä. Älä nyt kun mä. Tuo. No, kun mä. Taas tuon tuota alas. Noin. Joo. Sitten minä otan vielä tuolta. Polokin iso. Saatko nää siitä senkki? Minä tuon etupuolen sainkin. Ai jaa. Sen sainko se ei pärä käsupitunen. Sen saa ainakin siitä. Se pitäis varmaan tämän taas käydä siihen sitten. No. Mä en oo taipuksi mennyt. Missä se? Tuolla. Jääs sinne vaan taipua. Hyvä, että ei joutunut tuota koko verhoiluun, kun on vaan hankala laittaa paikalle, että joutuu kokonaan kuitenkaan. Sinne ja... Ai, kun nyt kakin herra. Mä oon kyllä hyviä nämä. Niin, se on kouhalle. No, hyvä. Mäkin. Kyllä, kun käytiin tietenkin, niin on tuossa tuossa myydä. Ai jaa. Niissä vain ikkunat tai lukkoiset, tämä avaa ainakin toisinpäin. Jaa. Mulla on sarja tuolla mukana koko ajan koko. Kun minä ostin sitä Lidliltä, niin tämä pystyy vaikka muoviin, kato reijän, rautaa sorvumaan reijän isoksi, ettei nyt poran tehdä. Ai jaa. Ne kolme erilaista oli siinä. Sarjassa. Niin. Jaa. Oliko se 20 vai 10? Sinä alkaa tuon reikän tuomaan kattoon. Kyllä. Mä antan niitä. Siinä on eri kokoisia, kato on mitä. Joo. Noin. Eikäs me nyt tuo etu? Pitääkö se longistoa ja tuolta nostaa vähän sen ja kiristää? Katsotaan, kun sanoit. Tohtori. Tästä nyt mitä sen näkyy. Jos vähän sen nousee. Niin, sinä on nyt. Ei se nouse, että kun sun tieltä kiinni. Ai niin! Herralle jantoi. Voi vittu! Mitenkäs se purettiin sillä? Mutta eihän sitä saa kiinni. Vittu kun ei oo tota. Pitkän kun ottanut minä. Mulla on tullut räikkäsarja, mulla olisi pitkiä jatkoja, niin tuosta olisi pystynyt pitkällä räikällä sua kiinni. Mulla on tullut semmosia... Mutta mulla on se... En tiedä, saisiko tuoda semmosia taipuksia ja semmosia. Mulla on se räikkäsarja yhdessä. Laittaa tiliikkeeksi. Missäs teillä sitä on? Pitikin teillä olla. Ihan käypäneen taas. Minkälaisia avaimia olet tuossa yhdessä pakissa? Käytti sinne avaimia. Puupiloukentina. Tuohan nyt ei pitänyt panna tuota. Onko se tehty just niitä? Mitä on tuo tässä? Kyllä pakkaseen pitää laskea. Ei. Antaa siellä muuta tänne. Onko siinä alattu? Tässä on kyllä tämmöinen. Ja sitten on tämmöinen katto. Näet se. Pitää piestä vielä katossa, kun sulla on se raato, pitää saa piestä. Onko tässä? No tässä on nive. Onko siitä alattu? Tämä hajosi ilmaspehtiin, minä otin kokonaan pois tämän pommin. Joo. Tämä on
Tällä sä on nivellä laittas, ei. Ei pyöri käsi. Kyllä. Kato, ottaa nyt ensin, että miten tässä. Oho, kato, töyttikin toi. Ei, jää tekkiin jäkkiä. Ihan muukkuma ite. Siinä sen kohta sopi voida tuota kattoa siinä. Tänne tuota ruuvia. Eipä sen puhuta. Niin, kun uusi on leikattiin sitä yhtä. Tää on vähän tätä muokata tuossa. Tuo motteri ja rikka. Tässä on joku ylimääräinen. Joo.
Jaha, seuraava. Tuohan nuo kultit, sittenhän se onkin kattoluukku, kun pesin vestepaikoihin. Entäs me nyt sinnekin sorta. Olipa hyvä, että särkyi. Onko tämä epäin? Ei.
Kyllä on se kumi on siinä Primeran katolla. Tai Primeran pieni. Sulla on pultit oli. Nää on pultit, tai täällä siinä heinä. Jatkos nämä miten? Aika lähellä. Pienemmät nuo. Ja saattaa olla mennä kiinni ehkä. No, pouset jalka. Tuossa on nuo. Nuo kaikki. Nuo kaikki. Mä lähtin ainakin, mutta tässä on vielä vähän tuommoinen julu. Pieni, missähän se on, kun se sielläkin. Kuka se sinne jättää? Minä se. Kuka tämä? No ei sit näin pieni. Onko? Aika pieni se on. Tämä se on. Näkee erkokoksia näissä kiinni.
Joo, nyt se alkais olla seinä, pientä muokkausta, mutta... Pientä vaan. Joo. Palaamme vielä hetken päästä. Hetken päästä palaamme tänne. Todi, making massikka great again. Nyt siinä on katto. Nyt on jo ihan eri näköinen. Joo. Meillä on tuo haalistunut tuo väritystä. Tää katto ensi kesänä. Taas niitä suunnitelmia, että muualataan nuo... Vanteet ja sitten nämä. Niin tulisi ihan muuttuisi tuo ulkonäkö ja toisen näköistä. Niin, tämä aurinko on haalistunut vielä. Vanteet on vähän kuin sontoa ajoin, niin se on se kuissi, niin se No se syöpi kyllä sen Pitäisi hiioon nuo ja muualata. Sitä se ei ole paha tuolta. Ei se ole, mutta se on tieltä vähän. Ulkopuolella, kun sitä sontoa. Niin. Eihän tuo muu ole kuin ulkonäöllinen haitta. No sinä. Ei. Tuohon minä liimon sen lipaan tänään tämän päivän aikana ja kuivamman ja sitten kahtelen joko huomenna tai viikolla niin nuo lamput kohdalle. Ja sittenhän se alkaisi siinä olla massikka great again. Eli siinä on hävis reikä siitä ainakin. Hävis. Toivottavasti mennä sitten kymmeniä vuosia. Paljon pitää katto ennen kiinni, se on pienellä palalla tuossa ennen tuosta. Olisi se aika hankala. Olisi se tietysti jolla ison palan olisi semmoisen. No en tiedä kannattaako tuota ennen. Olisi jotta pitänyt keksiä, jos ei just tuota kattoa löytynyt. Se olisi joutu tähän vaan semmoinen. Niin. Se niin, niin kallis olisi ollut tuo Suomesta tilattuna se katto, että ei olisi kyllä. Olisi pitänyt jotta muuta keksiä. Mm-hmm. Jos olisi vakuutus maksana, niin sitten kun ei maksana vakuutuskaan, niin ei voinut oikein mitään. No nythän siinä on uusi katto. On, nyt on. Kiiltelöö ihan. Tuo kiiltävä pinta on vielä vähän. Lamput laittelee ja eteen päivitän. Nyt mulla on tuolla LED-valot, niin no halogeenit eistä pois ja nuo uudet LEDit siihen. Niin, ja pistän tähän valoon eteenpäin, niin. Kun taas. Ja tuo lippa on Irna kyllä kuljetuksessa, mutta mulla on tuolla tämä asennusliimo, minä sillä sen laitan paikoin niille. Ei laittaa sille. Oli nyt tuossa, jos nyt laitettu liimattu, niin se olisi lähtenyt irti ja tullut alas tuolta. Niin, se meni tuo, se meni tuolla liittimellä mä kiinni tuo, joo. Tuo lamppu, niinhän se oli tuollakin puolella. Niin se on se tuo isompi, iso ledi tullut tuolla liittimellä. Joo. Joo, siinä on liiti on tuossa isossa LED-lampussa. Joo, siinä on itsessään tuo. Niin. No niinpä on, joo. Niin kuin näissä sivuilla. Hirmu kirkkaat lamput on, hyvät lamput. Kyllä ne on nämä. Joo, se on tuohon vaan tökättäen. Ne on aika kirkkaat. Joo, hyvä homma. Kiitoksia Simolle. Tästä saattiin paikalle, kouhalle. Ja tämän massikan kanssa sitten kohta Savoa. Niin. Alkaa nyt olla nuo nämä lumituhot viime talvelta. Pääsee uusia tuhoja nyt odottelemaan. Pestä pitää, muuten tämä on vielä aika... On sitä, siitä pölyä on vielä kevään jäljellä. No siitä on tullut. Ei ole nyt ajoa ollut, niin ei. Tässä painepesurilla se huuhkasta. Niin, vähän lassiin näkö. Niin. Niin
Eihän siinä. Nyt siinä on katto paikalla. On kyllä pitää nyt leijona 1984:llekin. Se taisi sitä vinkata silloin tuosta katosta. Niin. Laitto linkin silloin. Minähän, että eihän sitä levitä, kun se et täällä Amerikassa, jotta se on siellä. Mutta ei se nyt, se on tuossa se niin, katto. Se on nyt tuossa katossa. Niin. Katolla mihinkä kuuluu. Se tuoli. Ja edullinen. Mutta ei, Suomesta ei olisi kannattanut kyllä. Olisi pitänyt ottaa paikkaushommaa. Toivottavasti nyt se kestää, eikä tule isoja reikiä siihen nyt ja vastaisuudesta. Niin. Sehän tietysti nyt, kun minä lähden Savotta, niin minä käyn puun kuovan pielen tuossa. Puuta joku laho latva on. Niin. On suoraan kopin katon. No, senkin osaa tehdä. Tulla on nimittäin koppin läpi sillä. Tulla. Niin, se pitää. Tai kahta, pitäisikö nuo ihan tinata nuo liitokset. On minulla sokeripalalla on. Voisi pinata, jos on joku oksa, niin se sitten, niin. Sitten laittoi vaikka tähän näin, tähän päälle se kutisen sukka. Niin. Mullakin on sitä, mulla on sitä tuolla kutisen sukka. Sä laittaa sitten noin liitoksiin, kun niin. Ottaa kiinni, niin se ei ainakaan voisi. Joo, mutta tämmöistä tänä lauantapäivänä nyt tänään saatiin tämä tuo murhe on nyt. Yksi murhe vähempänä, aika paljonhan niitä on vielä eissä päin, mutta tuo nyt on nyt tämä harmitus. Harmitti kyllä silloin, kun se hajosi tuo katto. Se oli minä ihan. Surkeen näköinen. Joo, kyllä, hyvä homma.